I am not having an affair with my daughter's karate instructor, and I did not give my husband herpes. Find out where House is. It's not all about sex, House. Really? Why did that change? We're going to cure her. We're going to cure death. Doubt it. Wait a minute. Something going wrong. Someone's on the phone. Kotikaupunki näyttää erilaiselta rikossyyttäjän silmissä. What's that? Cause of death. Strangle. I shot him. Boom. Teddy, I want a lawyer. Show me one. Everything in this life has its price, Annabeth. Kodin puolustaja. Torstaisin 10:30. Maikkarilla. Go! Oh! What the hell? That's bad. No! So that's useless then. I'm just driving like this. Go. James. We haven't got the caravan. Top Gear. Maikkarin kanavilla. Mr. Stark, would you like to be a part of this discussion? You can't make this argument with a straight face. Like Mr. Dasher, I used to be a criminal defense attorney. I can say anything with a straight face. We don't shop for business, and we don't use the press to advance our agenda. You do it all the time. Wouldn't you think that I'd get tired of constantly being right? Objection. Are you joking? Watch yourself, Mr. Stark. I wish I could tell you that life gets less complicated. This time, I'm sending you straight to hell. Shark. Perjantaina 9:00. Maikkarilla. Oikeusjuttu autotehtailijaa vastaan muuttuu henkilökohtaiseksi draamaksi, kun syyttäjän vastassa on hänen oma tyttärensä. Yeah, what's wrong? We got no case. Gene Hackman subleffassa Oikeustaistelu. Keskiviikkona 8:00 Subilla. Been told that the best crackers in the world can do this in 60 minutes. Terrorismin vastaiseen toimintaan tarvitaan rahaa. Ja sitä on tarjolla, jos vain salasana on hanskassa. I need someone who can do it in 60 seconds. John Travolta, Halle Berry, Hugh Jackman. Kovaa peliä thrillerissä, salasana Swordfish. Too bad, you gotta die. Lauantaina. Tämä tässä on Charlie, kiltti ja kaikin puolin mukava mies. Hän on Hank, edellisen täydellinen vastakohta. Ja sitten on vielä Irene, johon sekä Hank että Charlie ovat rakastuneet. Jim Carrey ja Renee Zellweger maanantain menestyskomediassa Me kaksi ja Irene. Maanantaina. Hyvän näköistä, vaikka itse sanoinkin. Toivotaan nyt, että sunkin ruoka onnistuu. Kahden tähden kiertue on Maikkarin uusi ruokaohjelma. Tutut kokit Hans Välimäki ja Harri Syrjänen kiersivät viime kesänä maata katukeittiö mukanaan. Ohjelman jokaisessa jaksossa he pysähtyvät kokkaamaan jollekin paikkakunnalle, josta löytyi viihtyisä kesätori, tapahtuma tai muuten vain vilkas paikka. Katukeittiö pystytettiin muun muassa Hämeenlinnan asuntomessuille. No itse asiassa ei ole koskaan huono päästä baanalle. Kyllä se soppamiehen tekeminen oli erittäin mukavaa ja tämä on ollut ihan yhtä hauskaa. Tässä katsotaan toisilla kiire. Me kierretään harrikassa ympäri Suomea itä-länsisuunnassa ja etsitään vähän kussakin paikkakunnalta vähän paikallisia raaka-aineita ja tehdään niistä sitten tämmöinen kotiruokaversio, sitten vähän hienompi versio ja sama pikku kisa ja häviä joutuu sitten tiskaamaan ja pesee paikat ja viihdyttää yleisöä sitten, kun toinen pääsee tuollaisella nopeammalla kulkunevalla poistumaan iltaruskoon. No me vähän niinku arvotaan aina joka kerta, että kumpi joutuu sitten tekemään tämän hienomman ja kumpi sitten tämän yhtä hienon, mutta ehkä vähemmän monimutkaisen version. Me ollaan oltu Lappeenrannan torilla monsuunisateessa. Siellä oli vissiin 3 ihmistä koko päivänä. Sitten me ollaan oltu Hartolassa, Mäntyharjulla ja tietysti Tuusulassa. Tietysti ehkä ajattelin, että se hienompi versio olisi suositumpi, mutta taitaa olla niin kuin tässä vaiheessa kierrosta aika tasan.
Kaksi kokkia, kaksi raaka-ainetta, kaksi tapaa kohdata kanssa. Tekemässä nokikanaa. Ja meikä voittaa kyllä tämän päivän kisakin, että ihan vinkkinä vaan. Hiljaa. Kahden tähden kiertue. Maikkarilla torstaisin 22. marraskuuta alkaen. Tällaisella lavalla lauletaan ensi keväänä rockia kuorossa. Haemme laulajia. Lisätietoja löytyy Maikkarin netistä ja tekstikanavalla. Osallistumiselle on vain yksi ehto. Tämä on kielletty alle 70-vuotiailta. Kuunnelkaas! Nyt se Nikkilä sai sen palun valmiiksi. Täydelliset puhelimet Saunalahdelta. Nokian elegantti pikkumusta 6500 Classic on älykäs ja hienostunut valinta. Mukana ykkösen aina edulliset puhelut sekä viestit. Tilaa heti, jos...